Joopa se joo. Nyt sitä ollaan koulutuksen tässä vaiheessa, että päästiin pihalle kokkailemaan näitä oikeita vehkeitä. Eihän tää olekaan kuin toinen päivä vasta täällä. Ihan nopeatempoinen koulutus. Mutta sanotaanko sillä, että kyllä toi nelivipuisen järjestelmä. Kyllä joutuu käymään vielä kuule jonnekin kerran, ennen kuin se ruppaa tuon nosturi liikkumaan itellä ainakin. Vai että se nyt on niin eri järjestyksessä noin liikkeet, mitä sitten tavallisessa kaksivipuisessa kaivurimallissa. Mutta sitä vartenhan täällä ollaan, että harjoitellaan. Harjoitellaan, joo. Perjantai-päivät aina täällä. Muuten viikolla töissä. Sillä mallia lähtee. Menee. Aaton niistä saa kyllä hyvin lähelle parkkiin. Eipä tässä sen kummempaa. Tämmösen pikku päivityksen arvelin laitettu. Puutavaran autokoulut on aloitettu. Ja heti saa valakeen kypärän. Fiilis on tässä kuin maisterilla. Kattelee kun muut tekee. Ja joo, aika hyvät viikonloput vaan kaikille. Moro.